Mehtä tupe terve. Nyt on toukokuun alku 2022 ja esittelin nyt tätä Kubota P7 tonnista Made in Japan. Ja aika nopea käyn tätä läpi, kun tästä tulee niin pitkä muutenkin sitten kuitenkin. Niin. 653 kuutioinen dieselimoottori, 13 heppaa. Vaihteet on 6 plus 2. Neliveto. Ja niin poispäin. Tässä on nyt päällä vielä kettingit ajo. Nämä tästä kuoria pois. Kettingit kun ne laittaa päälle, niin kestää semmonen reilu puoli tuntia pois ottaa, niin 15 minuuttia. Mutta mennäänpä asiaan. Otin tuosta tuon konepeiton vähän auki, niin siinä näkyykin akku ja tankki. Niin tämä on hyvin järjestetty sillä, että molemmat nuo raskaat esineet on toinen toisella puolella. Sitten tässä on kone ja syyläri siellä ja sillä ei tulla ilman putseria. Tässä on pakoputkia. Noin, niin ei nyt tätä sen kummemmin. Ihan perus. Tuossa on hakaset. Niin. Tuossa on nyt tuo keulateline, otin tuohon betonin päälle, niin siinä on tuommoiset tapitka liikkuu niihin salissa ja sillä lailla tuossa on mulla varastossa. Tuossa on keulapainot. Nekin tekasin tuossa. Tuossa on tuo tavallaan lisärunko, tuohon kyllä kestää. Mutta sitten lähtee tämä varsinainen pekoottimen läpikäynti, eli vetää sen niinku kierroksen tässä ja höpöytän melko vauhdilla näitä asioita, niin ei tunnin niin pitkä tästä videosta ja katsotaan sitten mitä tuli lopputulokseksi. Tankissa on muun muassa polttoainemittari, letkumalli, sitten kun alkaa olla alle puolen väliin, niin näkee, että paljonko siellä on jäljellä. Tässä on muun muassa tämmönen pieni työkalu, boksi. No sitten ihan normi, siinä on öljysuodati. Täällä on eessä täällä keulassa, niin on ulosotto suoraan, voimaulosotto suoraan kampiakselin nokassa. Ja etuakseli on niinku mallia rauta, niinku koko vekootin. Täällä etunavossa 0,2 litraa öljyä, etuperässä 0,9 litraa öljyä. Joka paikassa on öljyt, mitä voi tähän kuvitella saattaa. Tässä on mennyt letkulämmittimiä. Siinä on hydraulikkapumppu, eli nostovarsille menee tuosta teho. Sitten on ruiskutuspumppu tässä ja siellä on tuo remmi, joka pyrittää. Laturi on tuolla ovusti tuolla sisällä. Se on vähän hankala ja jostakin remonttia tulee sinne, niin kyllä on heikko suoritus siinä mielessä. Polttoainesuoritetunkin on vaihtanut. Täällä menee neliveon karttaa. Niin sitten esimerkiksi jarrussa on ihan normaali tämmönen niin kuin lukitus. Saa niin kuin tavallaan kässärin päälle. Sitten on tuo yhdistäjä niin kuin normaalisti maataloustraktorissa, tassauspyrstön lukko. Ja tässä on sitten tässä on tuo neliveon kytki ja sitten on nopea hiaspuoli vaihelaatikossa ja 1 plus 3 on niinku kepissä ja sitten kun nopea hias, niin se on sitten niinku 6 plus 2. Sitten tämä on erikoinen, tämä kolminoppeuksinen voimaulosotto. Tämä on aivan huippuratkaisu. Peräöljy tuosta sisse ja tuossa on tikku 9 litraa. Sitten tämä on huippu kanssa, että miten hyvin tämä on tehty. Ohjausvaihteen öljyn alaslaskuroppu on tuossa. Tuolta pannaan sisään. Sinne menee semmoinen tesi puoli tuosta 2. Sitten tuossa on tuommoinen mun oma laittama työkaluteline. Siinä tulee semmoinen niin kuin teline, että tähän nostetaan semmoinen putkikehikkoinen juttu, niin se voi laittaa erilaisia, että nostamalla vaan, niin se tulee tähän semmoinen raivassahan raivassahan pitoteline ja sitten se putki, raivassahan putki jatkuu tuonne keulatelineeseen, johon sinne tulee erillinen koukku sitten. No sitten tässä on koetaulu. Virta, tuonne käännyttyä hehku, ja tuonne on tartti ja tuossa on tyyttikin jopa. Sitten sammutusvipuu, hehkuun merkkivalo, valot ja sitten vilikutkin on
tässä, mutta mä oon kuorinut kyllä ne pois, kun ne metässä karisee kuitenkin, tai osin ne karisikin. Sitten penkki on erittäin hyvä penkki, tämmönen. Tämä on hyvä ominaisuus, että pystyy nostamaan sen tähän näin. Voi tuntua siltä, että no mitä tuolla tekee, mutta jos räntä saatte, sekin on metässä pöllinteossa tai jossakin, niin aina kun lähtee rattorin päältä, niin penkki ylös, niin se on sen jälkeen kuiva. Niin hyvin on tämä ajateltu kaikin puolin, että täällä on tämmöinen pikkuinen jousto täällä kumitötsä tuolla penkin alla ja tässä on sitten vastaavat vastinpinnat, mutta sitä rupesin selittää, että tässä on kolmiasentoinen penki etäisyydenkin säätö rattiin nähden ja noihin polokimiin nähden, niin tämä on nyt takimassa mahdollisessa, niin se pitää ollakin, mutta niin kuin, että semmoinenkin säätö tässä on. No sitten tässä on säätö täältä ihan vaan pultti irti ja täällä on reijät tässä akselissa, niin tämmönen kuusioakseli, niin takapään raijelevettä pystyy säätämään. Ja sitten tuossa on voima, ulosotto, vetokoukku. Ja sitten nämä rajoittajat, minä olen tehnyt tänne itse niin kuin paremmat. Tässä oli semmoset tosi paskat semmoset kierteellä toimivat, että niitä piti niin kuin jengolla säätää niitä rajoittimina, eihän sitä mitään tule, kun pannaan erilaisia työvehkeitä perään. Tässä on tämmöinen työkaluteline ja siinä on myös vetokuula, sillä pystyy äkkikäyttöön ottaan kärry kevyen käyttöön. Niin tässä on sitten tämmöiset putket, johon mulla on semmoinen yksi tielana, minkä mä laitan tuohon sitten suoraan roikkuun. Ja sitten valoja on lisseillä, tai itse asiassa niin mä oon kaikki laittanut nämä takavalot tänne, ettei niitä ole lisseiltä. 20 wattista, yksi 15 wattinen ledi. Että tässäpä se alkais olla noin niinku pääpiirteissään tässä. Oikeastaan tässä on yksi puute. Ja se on se, että tässä ei ole jalkakaasua. Ja tuossa on käsikaasu. Eikä ole haitannut kyllä, kun on sitten opetellut tämän käsikaasun kanssa pelaa. Ja sillä lailla, niin ei se, kyllä tämä on semmoinen, että tässä niin laitetaan kun kierrokset päälle ja hurrutellaan ja vaihteita vaihdellaan sitten. Ja sillä se niin on se ajo. Ja sitten näistä malleista sen verran vielä, että tämä on tosiaan 70, onko 73-75 tehty tätä, niin tämä P7 tonni, niin tämä on se 653 kuutioinen, 13 heppanen lähtökohtaisesti, niin sitten on P6 tonninen, se on pienempi se moottori, ja siinä on 11 heppaa, sitten on peräti P5 tonninenkin. P5 tonninen taitaa olla semmoinen, että en muista, onko nähnyt YouTubessa tai missä, että siinä olisi nelivetomalli, mutta muun muassa tästä P6 tonnisesta, tai siis tästä P7 tonnisesta ja siitä P6 tonnisesta on molemmista sekä kaksi että nelivetomallit. Sitten joku kohta ajattelee, että mikä on se P7001, kun semmoinenkin on. Niin joo, se on niin kuin sen ajan isompi versio, eli se on kolmipyttyinen. Ja siinä alkaa siinä heppoja jo semmoinen, olisiko 18, en mä sitä ole itse asiassa penkonutkaan, mutta vastaava malli, mikä nyt olisi niin kuin tällä hetkellä ihan uusia saa, vissiinkö oikein haluaa, niin Suomenkin, niin P1620, 16 heppanen, ja siinä on kolmipyttyinen kone. Ja sitten on P1820, samanlainen muuten, mutta siinä on 18 heppanen, niin kuin karkeasti samanlainen, tai itse asiassa aika paljonkin samanlainen. Se painaa, siinä oli ilmoitettu, oliko 674 kiloa semmoinen niin kuin pelekän koneen paino. Tämä painaa näillä, kun pikkusen varustetta ja sillä lailla, niin pikkusen vajaa 500 kiloa. Mutta tämä on tosissankin semmoinen kampe, että ensinnäkin tämä tankataan noin leikkisesti sanottuna juhannuksena ja jouluna. Ja nytkin mulla on talavitiiselit tuolla tankissa. Mä oon vetänyt tällä polanteet pois talven ajan tuosta tiestä ja lanalla tai semmoisella höylällä. Ja sitten muuta hommaakin on talavella. Mutta kuitenkin mitä mä tässä niin kuin yritän sanoa, niin tämä 500 kilon paino, niin tämä tuottaa kyllä paljon enemmän tehua kuin jos niin kuin vetotehua, kuin se, että esimerkiksi mönkiässä olisi 500 kilon paino. Mönkiähän painaa se, että se painaisi 3,5 kiloa, mutta ei mitään puhettakaan, että pärjäisi tälle vetämisessä. Että
tämä on niin kuin isäntäsäkin, että ei mitään turhaa ja aivan täyttä terästä koko kampe. Eli suhteessa voimat tai niin kuin vetoteho suhteessa konetehoon on aivan valtava. Se on aivan valtava. Tämä on paras. Näin keivin.